Vuoden 2026 sorkkahoitajien koulutuspäivillä opiskeltiin vähän lisää sorkista sekä saatiin vähän sen eri yrityksiltä esittelyitä ja infoja vaikka uusista tuotteista. Unboxing, mitä saatiin tänään sorkkapäiviltä. Cowcarein pipo, OVK:n pipo. Tästä tulee pesupipo ja tästä tulee pyhäpipo. Ja vähän vihkosta. Tein Cowcareilta uusia siteitä. Nämä on semmosia, että nämä voi heittää biojätteeseen. Näitä on ollut vissiin valkoisena, mutta nyt tuli sitten tämmötenä oranssina. Nämä on helpompi nähdä sieltä sorkasta. Hyvän oloinen termosmuki. Ja sitten tää ei oo kylläkään firmalta, vaan ihan meidän yhdistykseltä yhdistyksen jäsenille. Kangaskassi, tuubi, huivi ja maailman hienoin kynä. Mulla on näitä kyllä niin paljon, että vois ehkä antaa jollekin. Paljon kaikkia, mitä menee käyttää. Sitten vähän laittaudutaan ja lähdetään rypyttämään piirakkaa. Tosiaan hotelli piti meille tämmöisen Karjalan piirakka rypytyspajan, jossa kilpailtiin, että kuka voittaa vuoden 2026 kiertopalkinnon piirakan rypyttäjänä. I'm singing in pictures.